päivi. Nyt on muonantapäivä. Tässähän on tarkoitus nyt, että remorkin kun teki sen haasteen. Pitäis sitä daily vlogia niin viikko tehdä, niin minä nyt tiedän sitä sen viikon ajan. Sitten kokkoon ne semmoses yhdessä videossa. Koko sen viikon tapahtumat ja lässitykset, että sillanko se ehkä helpo on. Helpo on sitten tehdä ja näin poispäin. Ehkä tässä me ihmetä tänne oppitais ensimmäinen lenkkipäivä on ja pitäis käydä lenkille ja näin poispäin. Sitten se pikkuhiljasta lähtee tuolla. Lenkkihommat käy. Soittaa ne ensimmäisen lenkin tuolla aika tuskoa, mutta kuten sitä taakkuu sen pelle on. Nyt minä olen tässä niin iltalenkille lähdössä ja tarkoitus on semmonen 10 kilometrin spurttiotto ja tämähän nyt pitkä aika ensimmäinen lenkki, niin joo, tässä on joku 5 kilometriä on juossu ja täytyy sanoa, niin ei se herkkua tässä vaiheessa ole, mutta siellä on kuitenkin niin pohjalla mulla on niin raaka kunto ollut, että se äkkiä kyllä nousee sieltä, että jaksaa vaan semmosen pari viikkoa säännöllisesti, niin vettä sitä lenkkiä, niin kyllä se sieltä tulee. Ja siinä painokin lähtee kyllä jonkun, onhan se on nestetä tullut kehko. Nestetä kun tullut sitä kalioa pitkin kessiä juotia tuolla, että ja sen voi sanoa niinku kaikille nuorille varsinkin viestin, että eikä juoko sitä kalioa. Vetääkkei mieluummin tennarit ja jalakka ja lähtekkei lenkille. Sitä kalio kerki jää juo kyllä elämän aikana, että enemmänkin panostakkei siihen urheiluun ja hyvään kuntoon, niin se ei nuorena varmaan tunnu vielä siltä, mutta se vanhempana, sitä kun vanhemmasta tullut, niin siinä on hyötyä siitä kyllä, että vanhempana sitten, että se, kun ottaa 40-vuotiaana, niin se teillä ei ole vielä toinen aika haavassa siinä vaiheessa. Että joo, se on tiistaa uomua tieltä voi. Ja eipä siinä ihmeitä tässä kauppakassivideossa ole, että 3 purkkia maetta ja tupakkia. Että eipä sitä muuta tarvitkaan. Niin maetto on tullut aika paljon juotua, että sitähän sopana ostaa melkein joka kerta. Tosiaan, niin eilistä ihminen eilisen lenkin jälkeen jalatkaan mennyt. Yleensä on jumissa, kun on pikku taako siinä, mutta nyt on ihan ok, että ei ole jalatkaan kippet. Täytyisi mennä kotiin ja vähän aamukahvia rypiskelle ja siitä, että se päivä tuossa lähtee liikenteessä. Varmaan tänään tiedän jonkun aihevideon. Niin ja joo, tuossa on jonkun verran tullut katentua jo aatoja tuolla netissä, että varmaan ajattelin, että tuossa varmaan marraskuussa ostan jonkun aaton jostain päin. Nettiaatosta on katsellut pian asiassa ja minkä aaton minä ostan, niin Pemaari minä ostan, että ottan näin, että minäkin ennen kuin olin Pemaarilla ajanut, niin tuli puhuttu, että joo, että Pemaarihan on semmonen munajatke sun muuta, mutta ensimmäisen kerran, kun minä Pemaarin rattiin menin ja ajoin sille, niin mielipien puuttuu heti, että kyllä se on se ajettavuus ja toisekseen sitten se on laatu, aatohan se on Pemaari, että ei mulla mitään uusia ollut, tässä on aina joku ollut kolmossarjalainen 90-luvun Pemaari, mutta on hyviä ajoja, on. Ja en ole ajanut niin hyvällä aatolla kuin Pemaari ikinä, että ajettavuus on hyvä, se on helvetin jämäkkä aato ajo ja
näin poispäin, että ihan sen takia minä ostan aina sen. Tästä lähti, että aina kun mulla on aato, niin kyllä se Pemaali tullut olemaan. Ja semmoisia todennäköisesti joku just kolmossarjalaisen tulee ostamaan. Että. Ja näin poispäin. Mikä se on? Joo, niin. Tuolla se kyllä haistellaa joka paikan ja syö. Elä nyt niitä puita syö. Elä puita syö, kuule kaveri. Tuuno on semmonen kaveri, että se syöpi joka paikka. Tiedä onko kukaan niin tainnut syy. Et syö sitä, Tuuno. Ei. Pakki on tänne pyykin pesuussa. Mietin kannut Taanissa tiissä yöllä ja tuli valvottua, ei se kyllä juurikaan tullut nukuttua, että nyt varmaan joutuu päivän olet tuossa ottamaan. Itse kyllä olin selvin päällä, mutta Peltinkannu on kyllä päässä mellun kanan. Ihan mukava tähän tulla avulla ja rupaatella niitä näin. Ja semmoista. Saalassa tuossa kävi äsken. Tässä on tiistasi aina lenkkisauna. Se on kaikille, kaikki sop mennä, mutta eipä sillä ikinä kukkaa oo, että sop ihan ite käydä siinä. Lenkkisauna, se voi mikä se onkaan jo. Tänään tosi juoksin tuossa pikku lenkit ja näin poispäin. Ja nyt jos miettii tätä pari päivää on tätä daily vlogia, vaan mikä tämä nyt olikaan tehnyt, niin en minä tiedä, joten niin tuommoista, että ei osaako tää tehdä ja miten. Niinku että varmaan Tremorkin naaraa näille minun videoille, että tota tuntuu, ei se, en minä tiedä, että osaako sitä niinku tullaanko niistä järkeviä ja onko niissä pieltä eikä häntä, onko niissä niinku pieltä eikä häntä tai joten niin tunnustaa, että se niinku Tremori osaa ne tehdä ihan omalla tavallaan ja ne niinku näyttääkin se, mitä en minä näytti. Vaikkei sanna. Siinähän tuossa leviää sitten. Mitä se Tremori näistä sanna. Tuota. Joo, tuli tuossa mieleen, kun mutta aatoja on tuossa katailuja tuolla, niin ei kannata kyllä iinä luottaa. Vaikka aatoliikkeestäkin mennään aattoista ostamaan, niin kello osti sun se käytetty aato. Aato ostin Oulusta astin lähin hakemasta ja minä aloitan sitä vielä varoilla rahaa ja menin sitten Ouluun ja tuota niin en nyt se autoliikkeen nimeä sano, mutta tunnettu kuitenkin niin ketju on ja tuota se sinne ennen kuin minä sitten lähin, niin mä olen sen varoilla rahaa sanonut, niin se on autoliikkeen ukko sanoi, että joo, niin se on minä pikkuinen, että se vähän vuottaa. Näistä mistä vuottaa? Vähän tuota ohjaustehostimesta, mutta ei paljon. Se on pikku osa laittava, niin se tuota siltä tulla kuulutta. Mutta jaa. Et sitten sanonut aikaisemmin. Niin. No, että se ei ole paha. Ja näistä no, loukko ja menin sinne ja katsottiin sitten, no se ei ollut paha, että se on pikku fiksillä. Sen sai kuntoon ja tuota ei siinä muuten oli ihan hyvä aate ja minä sitten ajattelin, että vituut, no en minä koeajulla käy, että
luotan sen verran, että kyllähän tuo ihan muuten hyvä peli pirssi on. Ja käännissä se Aato oli sinne ja pärisi, että kaikki näytti ok. Ja sitten paperit tehtiin sinne ja lähdin ajamaan sitten ajamaan, niin kakkosvaihe ei mennyt pian. Minä sanoin, että ei voi olla totta. Vittu, minä näen sitä takaa, minä muuten, kun minä takaapin, katon, niin se näkyy vielä se myyjä siellä vitun tahtapäin, niin se mä sitä pörkelen ja löin pakin pieleen, ja minä perrotin takaisin ja hyppäsin Aatosta ulos, mä sanoin, vittu, vähän tässä lähde kakkonen pian. Ukko sanoi, että ei hän ole huomannut mitään, että Minä sanoin, kaasin, että perkele, otin, että sä oot tällä mukaan ajellut, että kakkosvaihetta on, mikä se vaihe. Ei kun minä laitan aina ykköseltä kolmoselle, minä sitä nyt lopetan vittu se paskan muusuttaminen saatana, että sanon tämän paskan mulle myötä, sä tiesit ihan tasan tarkkaan vittu. En minä ole tiennyt mitään. Minä laitan aina ykköseltä kolmoselle, niin sen minä, eipä sinä ottanut mikki, kun ne on paperit kirjoitettu ja näin poispäin. Ja eikä se piti ottaa ja se sitten maksoi, saa siihen käytettynä sitten vaahelaatikon, mutta sille 900 eurolle tuli hintoa kuten, niin sitten muutama satana enemmän kuin siihen joutui heti vaahelaatikon vaihdamaan ja käytetyn tosin, mutta kuitenkin niin, että kyllä niille sitä hintoa tuli jo silti, niin kyllä kannattaa, ei vittu kannata luottaa, varsinkaan aatomyyjiä, ne on niin vitun kierroja, kyrpiä oikeesti. Vittu mitä kyrpiä, minä olisi tehnyt mielestä ukkoa, kyllä minä tästä niin vittu nätty, mutta isä ukko on mukana, niin sanoi, että annahan lähettään pois. Minä sanoin sille ukolle, että olet sinä vittu kylän rottaa saanut. Tämmösiä temppuja teet ihmisille. Ne on vaan, kato, kun se ei ole kun se rahaa siinä niillä, se on niin rahaa himossa. Ne kusettaa vaikka 100 rolla, että ne saa sen paskan sulle myytyä vittuja. Minä ainakaan, niin kyllähän tosiaan niitä aina koeajut ja kyllä mulla on paljon parempia kokemuksia kuin yksityisiltä ostaa, niin on paljon helpompi rehellisempi se tuohon, kun mä aatoliikkeeseen kuin käännetty aatoliikkeeseen. No joo, eiköhän se tiistaa päivä ole tässä nyt, että tuskin tässä ennen mitään värinöitä ja touhuja ole, että vietän päivä tähän. Näin kuvia, näin tunnelmaa.